Voitaisko me jutella hetki? No ei kai. Terve. Terve. Puhutaan. Koko rahalla. Mä rakastan sua. Oi. Sä olet mun isä. Ai niinkö? Joo, totta kai. Ehkä me ollaan. Pitkästä aikaa. Sopivan tulista. Todella surkea tapaus. Asettakaa panokset, olkaa hyvä. Niin. Sehän meni aika hyvin, Sönkö. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Ihanaa, että sä tulit. Mä rakastan sua. Pusi, mutta nähdään vielä. Se petti mua!